Mikä on sun salaisuus noin ylivertaiseen vartaloon? Ai. Mä sain lahjasta tähän yliannostukseen. Heitä hattu. Moro! Mitä äijä? Katsokko tää puhelimessa? Kuka on muun muka? Niin kuin näette. Tänään on vieraana. Mies, joka ei kyllä esittelyitä kaipaa, mutta esitellään silti, eiks niin? Viihdealan komea, lihaksikas ja tätä säkät voi kieltää. Suomen karismaattisin. Oho, kiitos. Toi on ehkä, siis ihan oikeesti, jos sä sanot ton niinku tosissaan, ton isompaa kehua ei voi kyllä saada. Lihaksia sä saat kuntosalilta, rahaa sä saat pankista, ja mut karismaa sä et sä kyllä mistä. Sitä sä et voi ostaa. Jos on sitä, mut säkin oot karismaattinen. Mut. Nythän mä niinku... Odotan eri tavalla kuitenkin. Okei, mut nyt mä otin tää silleen, että mä oon joku Samuli Edelman. Enhän mä niinku se, et niinku... No mut seis se jotain samaa. Joo, siinä on James Bondien Kyösti Mäkimattila, eli Roger Moore. Se on mun sellainen niinku henkieläin. Mm. Et joka aamu kun mä herään, niin mä katon Roger Moorea. Sitä sen niinku ulosantia. Silki on ihan helvetillisesti muista rintakarvat. Mä totean vaan, että my name is Bond. James Bond. Mä sovittelin pitkästä aikaa. Nää on viimeks ollut siinä tupelätkäpelit. Sitten se mun lätkähanskat kädessä. Joo. Kiva mennä tänään vähän lätki. Ai että. Jokainen ammattilaiskiekkoilija, kun lähtee pelaamaan, niin sitä luistimet tohtoo. Niinku näin. Sitten mä kävelen pitkin töitä, kaikki on se, että ei, pelaaks tuo jokereissa? Joo, se on vaikka pelaa jokereissa, kun kamerat seuraa. Tää on sitä, että kun mä leikin ammattilaisurheilija myös. Siis oikeesti. Niinku mä just sanoin, että nyt kun pelataan vaikka kutoslivarin killaa, niin musta niinku mä ajattelen ja mä tykkään ajatella, että mä niinku mietin, että mä oon ammattijalkapalloilija. Mä vaan treenaan. Kyllä, just näin. Niin tosiaan jokenpäivän Jake käy joka aamu tuolla jäillä, niin sen takia mä nyt menen katsoa, mitä se tekee siellä. Joo, siis mä otan aina joka aamu semmosen pienen soi. Onko sä monen vuoteen avannut ite ovea? Mä? Niin. No siis, mä tässä laskin. Mä en oo 2 vuoteen avannut ite ovea. Niin, ja mä en oo 2 vuoteen ite tehnyt ruokaa. Ja mä en oo 2 vuoteen ite masturba. Joo, no niin. Mikä muuten alun perin sai sut muuttaa edes Töölöön Lahdesta? Sä oot kuitenkin Lahdenkin suuri puolesta puhuja. No mä oon joo. Ja siis no mä olin vaan niinku kun mä oon siellä syntynyt ja asunut 25 vuotta ja koko ikäni. Niin mua on aina kiehtonut niinku Helsinki. Mä oon ollut vähän semmonen niinku Helsinki-fani. Ja mä oon kannustanut jokereita ja silleen, niin sit mä oon aina jotenkin Lahdesta halunnut johonkin suurempaa paikkaa. Et mä kuitenkin haluun Helsinkiin, mua kiinnostaa niin paljon viihde- ja mediahommat. Ja mä sain Lahdesta tähän yliannostuksen. Niin. Et se oli vähän liikaa osa kaikkea, niin sit oli kiva päästä pois. Tästä alueestahan tekee just hienon sen, että tänne halkaisee puisto. Ja Hesperian puiston historia on se, että esimerkiksi aikoinaan ihan mennään jo Uro Kekkosen aikaa ja Paavo Lipposen ja Mannerheimin aikoihin, niin kaikki on tykännyt käydä kusettamassa omia koiria tässä puistossa, koska se atmosfääri on niin valtaisa. Vasemmalla näette Sibelius-akatemian, sinne mä vien mun lapset. Siinä vaiheessa, jos mulle niitä joskus siunaantuu. Ja sitä kautta mä leivon heistä oikein kunnon töölöläisiä. Töölön tori vasemmalla, Mamma Rosa, yliarvostettu pastaravintola, Tingitangin terassi, Coach Jacke Pietilän kaistutaan siellä kaikki kesät ja sen semmoista. Tervetuloa! Ja koska mun lätkäkamat nyt on vanhempien luona, ne odottaa talven pelejä. Joo. Tarvitaan mulle nyt vuokrakamat. Kyllä, ja siksi me ollaan tultu Hockey Corneriin, eli tervetuloa Euroopan parhaaseen kivijalkakiekkokauppaan. Täältä on jääkiekko ja kauppiakaan. Moro! Moro, me tarvittais vielä niinku ilulle luistimet. Oliks ja sun... ehkä pikku mailan pätkä. Ja maila. Itse Maksillekin tarvii mailla. Mä oon ottaa Maksille sen mailan. Onks täällä tää lasten maila ja Maksilta? Niin totta, mitä saada semmonen, tiiätsä semmonen. Mä en oo ikinä harrastanut lätkää niinku joukkueessa, mut kyllä mä joka talvi on käynyt vähän ulkojäällä vääntää, että mä oon Suomen paras jääkiekkoilija, joka ei ole ikinä harrastanut yksiäkään. Kertaa niin, kunnolla, joo. Niin. Aika kova. Mut mä muistan, että sut Niko Santtu-pelistä, niin siis kyllähän niinku... Sulla on hyvä koko. Ja mun mielestä sulla pätee just sama kuin mulla futikseen. Siis tiiätsä, joukkueen lajit, niissä on tietty aina, tiiätsä, pidä oma mies, joo, sijoitu. Ennakoi niin. Vähän tilannetta. Ja oli aika erilaista pelaa siinä, koska siinä mä olin ihan tiekko puolustava pakki. Joo. Se oli mun niinku ainut rooli, että mä niinku on siellä alhaalla. Koska yleensä mä oon niinku ihan täysin hyökkäjä mies. Joo. Niinku kaikessa. Mut siellä se oli hauska. Vähän koettaa pitää sua ja Galistki. Joo. Niin sulla on jo hyökkäävä taktiikka elämässäkin. Niin, siinä on joo. Tiedän mitä tarkoitan. Kyllä. Onko se sopiva? Joo. Hyvä. Mä otetaan noin toi paria. Sit 2 tagaa. Ilulle voi olla pidempi ja sit löytyy vähän lyhyempi toi Blomfeltin Maxille. Kai näillä pärjätään. Me pärjätään näillä. Sitten lähdetään ottaa pieni lätkäskaba.
Kyllä, me lähdetään vetämään rankkarikisoja. Lähdetään neppaille. Joo. Tänään on pelipäivä. Tärkeä peli, Juventus vastas. Joo. Jalat silleen vähän auki, kun tiedät sporttimiehenä, niin kun pelipäivä, niin aamulla oli joku pikku semmonen, että jalat liikkeellä. Mikä sai lätkäjätkän pelaa futisammattilaiseksi? Mä muistan, olisiko se ollut Joona vai Roope, kun soitti, että lähdet sä pelaamaan. Sitten mä lähdin vaan messiin. Ja kaikki urheilu ja joukkueen urheilu on kiinnostaa. Mut pakko kyllä sanoa, että mulla oli ihan hirveesti alkuun vaikeuksia. Niin futiksessa killas vähän, että mulla mielestä tulla kiukkupalloja sun muita. Mut nyt kun mä en oo enää ihan niin pökkelijalka. Ei. Niin tää alkaa maistua. Ja siis mä mietin, koska sä et niinku alukaudesta pelannut. Mut sit sä tulit kesän jälkeen treeneihin. Tuliks mä? Joo, mä tulin puskista. Niin sä yllätit kyllä niinku mut ainakin täysin puskista. Oho. Et sä osaat pelaa futista. Oho, no toi niin siis... Kun... Ja siis sä oot futi... Mieti Ilu, et sä niin. Oot saanut rahaa siitä, että sä oot pelannut sitä. Niin kiitos kun sanot noin, koska... Niin. Ehkä se on se lätkätausta, mut sulla on semmosia juttuja, mitä monelle ei oo, vaikka ois pelannutkin. Just se, että sä meet ottaa sen pallon pois. Niin. Ei aina niin hallitusti, mutta sä meet. Niin, ehkä se on sellaista joukkuepelihistoriaa. Mm. Koska jalkapallo, mut myös elämäkin on pari tanssi. Nyt me lähdetään tanssia tuonne sisälle. Se mies, kenet mä haluan aina nähdä, jos mä tuun hallille, niin kattokaa, toi jätkä. Stadin legenda, Kibe Kuhta. Onte niin, mä just tänne, että on tää Kibekin paikka. Joo, no, Don Punker on myös ehdottomasti. Hyvä jätkä. Nähdään. Hyvää työpäivää. Joo, onks Kibe millainen irrottelija tossa niinku arjessa? Nyt puhutaan siis Kimmo Kuhdasta, eli IFK-legendaarisesta kulttipelaajasta. No on se hyvä, että pelaajien kai erittelee joka päivä ja joka aamu. Semmonen tuo positiivista ilmaa ja hyvä jätkä. No miten äijä, kun sä päädyit nyt mukaan tähän Ilari Mettälän Gilla FC-videosarjaan, niin äijän nimi, pelinumero, pelipaikka ja ensi kauden tavat? Kasper Lundell, 19. Ja tavoitettu, että päästä pelaamaan mahdollisimman paljon. Mikä koppi täällä? Ei mulla mitään aina. Salmelainen! Nelosta, moro! Kato, jumalauta, moro! Tuleva hyökkääjä tähti, Max! Lompelt. Max, oot sä lehti vai raitti? Mä en oo ihan varma, tällä puolella. Tuleva lätkäpelaaja. Me leivotaan niin. Maxista lätkäpelaaja ja musta nyrkkeilijä. Alkaa olemaan nyt lajeja pikkusen. Joo. Et kun pitäis toi lumilautailukausikin alkaa kohta ja sit pitäis alkaa taas vapaaottelee. Ja... Mut huomaat sä... Mut senä voi vetää tavallaan tässä lätkässä. Voi voi, kato hei, huomaat sä millaiset niinku puitteet mä oon meille rakentanut? Meillä on esimerkiksi täällä Kasperi Lundell, NHL-varaus, tuleva NHL-tähti. Mitä ei, hän... oli muuten hyvä, kuulitko? Oli hyvä. Täydellinen. Jos te haluatte ottaa, tiedätkö, jonkun kasvuratoinen on maksettu, 10 minsaa, ihan 200 tuossa sivussa, hän vähän käy läpi, miten mennään tuonne jäälle. Jos haluat, jos et halua, kaikki käy. Me ollaan kaikki otettu oma kyvä minuuttinen tossa. Mä en ota. Okei, okay, joo. Ei, otetaan vielä uusi. No, okei. Kasperi, mene edestä. Loistavaa. Moro, mitä ei? Jumalauta, kiva nähdä. Tässä me lähtiin eilen miettimään, että ollaan tulossa jäälle. Totta kai tarvitaan veska. Joo. Mä aloin miettimään maanantai ja keskipäivä. Ketä olisi niinku työtön? Sitten mun tuli mieleen, että tää kaveri tekee joka päivä jotain työttömyys TikTokkeja. Joo. Sen lisäksi se ei harmittaa vähän running back lätkämatsi. Joo. Ei tehnyt yhtään maaliin. Nyt mulla on niinku Salmo Korjata-tilanne, että yksi maali. Ai perse. Legendaarisen salmelaisen selän taakse. Totta. Ja hei muuten siis äijähän oli Alleksen äitiys viikolla. Joo, oli noin. Se oli suoraan blokeja tänne. It's hockey time. Tervetuloa mukaan. Nyt pelataan jääkiekkoa rangaistuslaukaus kilpailun muodossa. Maxi Ilu vastaa minä. Kolme äijää. Kaikki vastaa toisiaan. Ja painetaan kolme rangaistuslaukaus kilpailukierrosta, jonka jälkeen äkki kuolema. Yhteismaalit ratkaisee. Salmelainen maalissa, ootko valmiin? Joo, nyt let's go boys! Kolme rundia yhteismaalit ratkaisee, ja sen jälkeen on pisteet kahdella tai kaikilla tasan. Mennään äkki kuolemaan. Okei, Salmelainen! Mullahan on niin kuin vasen ranne hyvin kipeä, eli mä en lähde rannan laukauksella. Mä haluan koittaa kolme niin kuin kikkaa. Okei. Okay. Kutsero. Kutsero. Okei. Okay. Ilu Mettälä. Tulee rauhallisella vauhdilla. Uiku hakee. Kenen NR-pelaajan rankkariin sä lähet nyt kovioimaan? Ei vittu, et tee tota mulle. Oota nyt. Eli siis tosiaan lähdetään vetämään sun se Spino Suoreskiin, niin vedetään... Spino Suoreskiin, joo, vedetään se. Ja sit lähdetään siitä niinku silleen... Lähdetään koittaa pyöräyttää se spadiksi. Pitäisikö tiputtaa hanskat siinä vittu Salmella ja se antaa yks pommi? Tiputat sen ja sit lyöt kiekon tyhjää maa. Siinä kinnin. Tähän! Äijä ehti
pienen! Oikasi! Saa! Come on, Max! Come on! Tolle mä tuuletan. Tässä hidastus vielä perään, jumalauta! Ja tuuletut, kun Marko Jantunen viimeisillä päivillä. Yleisö on jätetty. Hieno, Max. Oli älytön. Oli. Noni, Peris, ollaan mukana sitten vielä. Toinen kierros. Mä jätän niinku jalkojen välistä itelle taakkeen ja laitan siitä. Lähden hakemaan inspiraatio susta. Se sit luulee, että mä haen jotain kikkaa teki jalkavälistä. Vedän sieltä, sit mä lasen sieltä takas ja sit rystylän yläpömpäli. Okei, okay, tien, joo. Hieno ilu. Ja kyllä kokoa on täällä raanikkaalla puolustajalla. Ja heittää kylläkin! Painaa Kim Hirsovitsit! Okay. Mikä on tän vedon nimi? Tän vedon nimi on Spugisdede. Jahas, onko se sitten viimeinen kierros? Joo, just näin. Mut tässä huomaa Salmalaisen kokemus. On ollut Jalliksen aitiossa. Voi joku 5 kertaa ainakin. No vähintään. Olkaa niinku... Olkaa asuu siellä. Joo. No hei. Toi on tosi harvinaista. Sä oot varmaan ainut vantaalainen, joka siellä on. Mun pitäis tehdä maali. Joo. Jos sä ilu teet, sä voitat. Let's go, ilu! Salmanen pysyy kyllä hyvin tässä liikkeessä. Jos Maxi tekee nyt maali, Maxi voittaa tako. Noni, sit painetaan. Tän nimi on final round. Let's get it right to rumble! Max Blomfeldt is final round! Hän ei ole Joe Finley. Hän ei ole Foppa. Hän on Max Blomfeldt. Mutta kiekko karkaa! Ja se on äkki kuolema loppuun. Vai ilu hei, kussakin messiin vielä. Ai nyt kun on mun video, niin saa päättää omat säännöt. Okei, eka ketä tekee maalin, mutta järjestys menee niin, koska teillä on tehty maali, niin te saatte niin olla ekat. Eli ei oo tasottavia. Nyt Salmalainen pikkusota tän kiinni, niin mä pääsen ratkaisemaan. Vaikka tää on YouTube-video, niin nyt näyttää ihan totistotta. Salmalainen! Tää on äijä. Tolppa, mut on terävä kuti. Vaikka sanoit, että sä oot osaa luistella, mutta kyllä laukaus lähtee. Kipeä kuti. Tää kikka on mun hyvän ystävän, sielunkumppanin Stanley Cup-voittaja Ville Niemisen käsialaa. Ainut, joka maailmassa on tän keksinyt ja osaa tehdä. Mä koitan tehdä sit nyt oman versio. Mä ajattelin, kun sä sanoo sielunkumppani, niin herra Stenfors. Herra Stenfors, viimeinen havainto hänestä oli, että hän lensi pois. On se. Ville Nemo Nieminen, terveisiä. Tuon laukauksen nähtyä illan voittajasta ei ole epäselvyyttä. Se on Showman Playboy. Sattuno. Vittu kun mä en osaa, Hei, voidaanko opetella vielä jarruttaa silleen sivuttaen? Joo. Meillä on vielä 5 minuuttia jääaikaa. Okei, jotenkin näin se menee. Ai. Ja niin kuin tässä on nyt nähty, niin voittajasta ei loppujen lopuksi ollut mitään epäselvyyttä. Vittu, mua ei henkinen voittaja oli Salmelainen. Kyllä. Salmelaiselle. Fyysinen häviäjä. Sattuuko? No vähän joka puolelle, mutta joo. Se kuuluu tähän lajiin ilmeisesti. Se on suri kestä. Milloin me vedetään tää? Joo, se... Aika hieno. Okei, kuitenkin fyysinen voittaja. Ja illan ylivoimainen voittaja, Jaakko Showman Playboy Parkkali suoraan Hoki Cornerista. Kiitos. Kiitos paikalle yleisö, kiitos. Aata. Mä eritän, että tossa yleisöä taputtiin. Come on, come on.
peli, hyvä peli. Aina parhaat pelaajille annetaan aina semmonen, mikä kiertää joka pelin jälkeen semmonen palki. Kultainen kassi. Kultainen kassi. Ei mitään, ja hieno matsi tänään. Alussa oltiin huonoa, mut ei ehkä ihan kestetty tuon eilisen pitkän matkustamisen jälkeen, mut oltiin loistavia tänään. Salmalainen huippumaalis. Yes sir. Kiitos Ilu, tänään isoja blokkeja, noita tarvitaan varsinkin kevät tulossa. Ja tota, Maxille kanssa loistavaa peliä, ja Hanskojen tiputus nyt oli iso herätys joukkueelle. Tänään kultainen kassi menee ehdottomasti isolle taistelijalle, joka kuitenkin tänään tuli juhlautumaan meidän muiden puolesta. Salmalainen, kultainen kassi tänään, Salmalainen. Onneksi olkoon. Kiitos. Iso. Ei mitään, hei, vasta naamaa, ja huomenna on sit vuorossa puolestaan Brooklynin paikalliskamppailuita, ei mitään muuta kuin pizza ja koneeseen. Töön on tori. Tää käy Ile Uusivuoret ja Maria Hintikat ja muut TV-tähdet kahvilla ja IFK:n pelaajat syömäsi. Nyt me ollaan täällä. Mm. Maxi, voit sä sanoa, kuinka iso Töölö Helsinki-fanimaa? Onks mä vähän tämmönen julkisbongari jopa? No jaha, joo on. Mä oon julkisbongari. Siis se on käsittämätön, että kuinka iso merkitys Töölöllä on Jaakolla. Oo. Hei, mä kysyn vielä teiltä tähän näin. Haluatte sitä mammarosa vai haluatte sitä... Niin, no te olitte jo päättänyt. Eikö siis, sano vaan. Tossa on se green hippo. Green hippo avokadopasta, että se on niinku totta, että kun... Siinä ois kana ja... Siihen saa kanan tai halloumi. Se on kyllä aika hyvä. Se on ehkä jopa kivempi. Tää mammarosa on itse asiassa... No, tää on ihan perseestä. Mennään siihen. Itse asiassa joo, mammarosa on jo tällä videolla vähän roustattu. Ja jatketaan sitten puumista. Et ei nyt mennäkään sinne. Kriihipon terassa. Tästä lähtee pelipäivän pasta. Joo, tossa olisi vieressä toi mammarosa. Mammarosa, mutta joo, se on tosi hyvä paikka. Tässä on tää jalkapalloilijat. Ja sitten tässä on jääkiekkoilijat. Kato, mä otin tupla kanan siihen kylkeen. Monella. Paljon lähtee yksi tämmönen kanapala. Siis millä? Monella eurolla? Niin. Siis tohon sun lautaselle. Jos se on femma per biitti, en mä näe sitä halvalla luovu. Kato, lihakset pitää kasvaa. Odotan tähän väliin yksi katsojakysymys. Yleensä aina on tämmösiä kivoja kysymyksiä. Odotan yksi epämukava kysymys. Jos muuttaisit itsessäs ja ilus jotain, niin mitä se olisi? Sun pitää muuttaa myös mussa. Odotan massa tähän mukaan. No siis Maxis mä muuttaisin kaiken. Ihan sairas kysymys. No Ilu, mä sanoin, että sussa mä muuttaisin. Mä muuttaisin sussa sen, että sä asuisit lähempänä mua. Töölössä. Mä sanoin, että sä asuisit Töölössä. Mä muuttaisin sun asuinpaikan. Koska me ollaan molemmat tämmösiä niinku löysiä urheilujätkiä, jotka dikkaa vaan, että sä istuu pitkiä lounaita ja hengailla. Mä veikkaan, että meillä olisi tässä 300 paljon hengattais vielä enemmän. Maxissa mä muuttaisin sen, että ois parempi tos Fall Guysin siinä finaalipelissä, missä pitää niitä kerroksia tuota, kaikki Fall Guys pelaajat tietää. Sen mä muuttaisin Maxissa. Kyllä mä muuttaisin itsessäni sen, että mä pystyisin niinku tietää paremmin sitoutumaan juttuihin. Mulla on vähän se vaikeus, että jos joku kysyy mua johonkin, varsinkin vapaa-ajan menot, niin mun on vaikea niinku lupautua teidän kanssa menee leffaan lauantaina. Mä oon niin hetkessä eliä, että se tuottaa vähän vaikeuksia. Mä tiedän, että se niinku, tiedät, no, mutta toisaalta mä arvostan tätä, että elämä tulee hetkessä vaikuttaa. Niin. Koska mä käyksen hirveästi suunnitella eteenpäin. Toi on samalla rikkaus. Se on mitalli, ja mitalleilla on kaikilla aina varjopuoli. Avokaar! Ei mitään, istu liikareidille, hä? Avokaar! Fifi, kato tästä tödikäs, kato pikku. Käydään tossa, tiiätsä, Eidarin jätkien kautta pieni chufee tuohon, ja tiiätsä, en mä tiedä, joku, tiiätsä, kanukki leijona kaulakorra tuohon, tiiätsä. Ei tässä niinku, hei, tiiätsä, älä tuu junnuille, hä? Noni. Sitten käydään vähän tutustua lisää. Penthousessa. Joo, sinne me lähdetään nyt. Ja. No niin. Aika kiva päästä silleen niinku enkikkaan vähän istuun. Tää on mulla myös vittu mun selkä meni jotenkin siinä. No ei kyllä oikeesti kaavailta pahasti. No näette sen nyt tässä uudestaan. Ai. Odotan vaan nyt nää pari katsojakysymystä niin. Arttu Hakala 29. Mikä on sulle tärkeintä tällä hetkellä elämässä? Kyllä varmaan tällä hetkellä tärkeintä on niin kuin ystävät, urheilu. Mut kyllä kaikista niin kuin tärkeintä tällä hetkellä ylivoimaisesti semmonen niin kuin oma henkinen hyvinvointi. Se, että susta tuntuu aidosti hyvältä, niin se on kyllä tärkeintä. Se on aika hyvä. Täällä kysyttiinkin yksi kysy, että kuinka Jaakko voi psyykkisesti? Aasin siltana siitä. Okei. Okay. Kyllä mä voin psyykkisesti ihan hyvin. Sanotaan, että kyllä mä voin paljon paremmin kuin esimerkiksi tuossa keväällä. Mistä Jake saa sen positiivisuuden ja tavan kannustaa kaikkia positiivisesti? Mun mielestä loppu oli tässä niin kuin hyvä, että toi tapa kannustaa kaikkia positiivisesti. Mun mielestä niin kuin, sä luot kaikesta sun ympärillä semmoista positiivista energiaa. Onko näin? Tuntuu, näyttäytyykö se siltikin? Varmaan jotenkin, mä jollain tapaa saan itse aika paljon virtaa siitä, jos muilla on hyvä fiilis. Niin ehkä sit se jotenkin, mä niin kuin imen ihmisistä hirveästi. Ja mä haluan, että on hyvä fiilis. Mähän niin kuin... Muahan ahdistaa ja hirveästi konfliktitilanteet. Jotenkin mun mielestä niinku tärkeintä on aina se, että on hyvä meininki. Mikä on sun salaisuus noin ylivertaiseen vartaloon?
Varmaan pituus. No niin, täällä ollaan valmistautumassa peliä. 2 tuntia pallo potkastaa keskiympyrästä. Ihan nopea ruoka, että saa tehtyä tossa kamelioksennuksen jauhelia ja kymppipinnan ja siihen tumma makaroni kylkeen, niin saa tehtyä valmiiksi pelin jälkeen siis ruoaksi. Maaksi, ootko sä valmiin peli, mikä fiilis, mikä happi, hä? Hyvä happi tossa metsissä Afgan pelin jälkeen ja hyvät prodet ja viitskut naamaa. Ja... Joo, Maksilla on vähän flunssa. Nähdään pelissä. 5 mennyt nappiin, tehnyt massia, se on just niin. Ollut kaikkee vähän vaikee, täs vaiheessa pysy suskii. Sä et lähe must koskaan, sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan, sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan, sä et lähe must. Sä et lähe must koskaan, yeah. Ja aika on raha, asetui taas, mä en pysty samaa. Halusin jäädä, mut ei ollut varaa, yeah, yeah. Välillä ilmestyy niinku tadaa. Ja sä katot mua niinku staraa. Jep, sä katot mua niinku yeah. Yritän pysyä kapvee. Saada hälinän keskellä happee. Kai mun pää on vielä jotenkin pehmee. Ku olisin 2V. Vihan ku yöt venyy 2. Silti ku illalla puhelin huutaa, mä vastaan et fuck yeah. Yeah. Mihin on ajautunut joka vitun päivä tää sama sumu. Korvat toimii pelkästään kun raha puhuu niinku yeah. Vuoden vanhat haaveet on nyt ajan kulu. Kelun eteenpäin ja anna ajan kulu. Niinku mitä ei oo sikin tapahtunut niinku yeah, yeah. Sä et lähe must koskaan, yeah. Sä et lähe must. Jätkäsaari, mä aloittun sammuneet. Lopputulos oli jotain. Ehkä 7. Jaakko Parkkali, mitkä mieltä? Uikea matsi jälleen kerran. Kyllä me ollaan niinku niin vahva niinku joukkue tässä sarjassa, että ei tässä niinku tuntuu, että kukaan ei vaan niinku pysty kymmeitä haastaa. 8-0han toi päättyi ja uikea fiilis. Kiitos vierailusta. Tää oli mulle kunnia. Ei samoin, niin tää on tosi hieno päivä, tässä on niin paljon tapahtumia, mennään enemmän hengailla ja joo, tää on huikea. Tää on oikeastaan ollut mulle siisti juttu, mä oon oottunut tää maanantaa, että tää on ollut kalenterissa, niin kiitos kun sai olla mukana. Kiitos kun tulit ja mä tuun töölle hengailen. Töölössä me hengaillaan. No, siellä on parvi vapaata, niin sä voit vaikka muuttaa nollista. Mä muutan sinne sun parveen. Kyllä. Kiitos. Ajatellaan 2 kapeeseen. Sulla ei. Eikö sulla oikeesti? No.